mennään molempiin. Sitten tonttu päättää lähteä pajalle katsomaan, ovatko muut menneet jo töihin. Ulkona hän katoaa syvässä lumihangessa jalkojaan korkealle nostelle. Ulkona on kylmä, joten tonttu halaa itseään. Lämmitäkseen hän kiertää tuhkassa olevia käsiään puolelta toiseen. Varpaatkin palelevat lumihangessa, joten tonttu lyö jaloillaan lämpimäkseen tahtia ja nousee sitten muutaman kerran varpaillaan. Pajalle päästyään tontun ensimmäinen tehtävä on nostaa isot laatikot hyllyltä alas lattialle. Sitten lahjat kääritään isoon paperiin ja hypistellään sormin rusetit pakettien päälle. Lopuksi paketit ojennetaan edessä olevaan lahjasäkkiin. Pitkän päivän päätteeksi tonttu vielä koristelee kuusen. Hän asettelee koristeita ylös ja Ei se on hiippu. Täällä pitää hakea. illalla tonttu nousee rappusen ylös makuuhuoneeseen. Saadakseen päivän kiireet rauhoittumaan, tonttu hieroo silmiään ja venyttelee makeasti. Haukotusten saattelemana tonttu kalistaa päänsä kyyn ja käy nukkumaan. Helpituinen. Sitten saa.